что-то какой-то перескок идет. Переход идет. Ничего, ничего, конечно, это интересно, и заработать хотелось. Я понимал, что это денег стоит. Мотивы разные были. Ну и потом, конечно, хотелось это. Ну, интересно самолет-то найти. Хороший. Азарт какой-то был, как у охотников. Найти. Ну просто найти. Кто первый? Глубина большая. Ну как большая, 15 метров, там работать надо. Воздуха тратилось много, этих баллонов было куча нужна. Их туда и обратно, туда и обратно. По 100 килограмм еще на себе. Мой isäni on hävittäjälentäjä. Hän on lentänyt useamman vuoden Brewsterilla, ja hänelle se oli hyvin rakas kone, että hän suorastaan jutteli niille. 80-luvulla. Maailmassa ei ollut ainuttakaan Brewsteria. Ne oli kaikki onnistuttu hävittämään, ja me oltiin me isän kanssa Tikkakoskella ilmavoimien vuosijuhlassa, ja hänellä oli se keppi, ja hän oli vähän halvaantunut, ja hän sanoi, että kuulemaan mua, että jos me löydetään tämä kone, niin me jäädään kyllä ilmailuhistoriaan. Ja jotenkin niin kuin mä ajattelin, että kun se tuolla tavalla isä nyt haaveilee, niin kyllä minä teen ainakin niin kuin ihan kaikkeni, niin että se kone löytyisi. Ja siellä tuntee niin kuin sellaista vastuuta sitten kaikista niistä ihmisistä, jotka on tässä mukana. Että mitä ne on joutunut kestämään. Ja mä voisin sanoa, että me isä ei olisi ikinä niin kuin aloittanut tätä, jos hän olisi tiennyt, mitä nämä ihmiset joutuu kestämään. Alussahan minä en oikeastaan tiennyt tätä Brewsteria niin kuin ollenkaan oikeastaan, että se oikeastaan vasta siinä vaiheessa, kun tämä alkoi tämä etsintä, niin ja hyvin kauan kesti ennen kuin minä vasta tajusin sen merkityksen Suomen historiassa. No, Brewsteri oli amerikkalainen laivaston hävittäjä, jonka laivasto tilasi, mutta ei hyväksynyt. Ja sen koesarja myytiin sitten romuna huutokaupalla Suomeen talvisodan aikana. Tämä johtui siitä, että lain mukaan ei sotaa käyvää maahan voinut Amerikasta myydä sotakoneita. Ehkä sitä korkeimmassa portaassa oli tietysti tietoa niistä, mutta ei me tietty siitä Brewsterista oikeastaan ennen kuin niitä lennettiin Suomeen. Ruotsista. Ne Ruotsiin tuli osina ja siellä koottiin ja ruotsalaiset tietääkseni oli vähän pahana, että niin se oli luvannut, että ei mitään sotakalustoa tuoda heidän maan läpi sinne. Siinä lensi pari Brewsteria yli ja kaikki rupesi ajattelemaan, että aiku tolla pääsisi lentämään. Sota ei ollut vielä juuri päättynyt, mutta eivät nämä Brewsterit kerinneet vielä tosi toimiin. On vaan vahinko. Muutama viikko aikaisemmin ne olisivat tehneet taivaalla varmasti hyvää jälkeä. Suomeen tuotiin 44 Brewsteria ja ne annettiin parhaiden lentäjien käsiin. Konetta paranneltiin Suomessa. Tuolin selkännykseen asennettiin panssari ja pieni jarrutuspyörä vaihdettiin Nokian vahvaan ilmarenkaaseen.
Brewsterit olivat valmiina mahdolliseen uuteen sotaan. Ne taistelisivat viholliskoneita vastaan ja suojaisivat pommikoneita. Suomalaiset haaveilivat valloittavansa takaisin talvisodassa Neuvostoliitolle menettämänsä Karjalan. Физик по образованию. Да, я закончил аспирантуру. Вот. И когда распался Советский Союз в 91 году, была такая зарплата, что на эту зарплату, наверное, можно было купить билет на один месяц для транспорта, проезд в метро. Это не смешно. Вот. В правительстве были какие-то люди непонятные. Такое ощущение у всех было, что, в общем-то, нас предали и предали на самом верху. Я занимался тоже, чем придется. Я продавал черную икру. Я продавал монеты, рубли с Лениным. Это была экзотика какая-то для иностранцев. Я продавал навоз. Я работал таксистом, таксовал. Меня грабили и не платили. Я стал искать самолеты старые. Потом зарегистрировал фирму, которая называлась Петравиа. В общем, я стал своего рода, можно сказать, экспертом в этом деле в России. Но я-то отпустил. Ага, отпустил. И как оказалось, что этого самолета нет ни в одном музее мира, ни в одной коллекции, и нигде этого самолета нет. Это была какая-то мечта, наверное, многих коллекционеров. Или они даже, скорее всего, боялись мечтать о таком самолете. Просто они как-то считали, что это нереально. Я бы такое желание пудрил. Ветеен пудонneilla koneilla oli mahdollisuus säilyä ehjänä. Tiedossa oli, että kaksi suomalaista Brewsteria oli suuremmitta vaurioitta uponnut veteen Neuvostoliiton puolelle, toinen Suomenlahteen, toinen järveen Itä-Karjalassa. Isäni ja Karjalan lennoston kilta olivat jo kerran pyytäneet Suomen opetusministeriöstä rahaa Brewsterin etsintään Venäjän puolella. Ja he saivat kielteisen vastauksen. Yhdysvalloissa Pensacolan museo halusi tämän koneen. Ja saatiin tämä vastaus sieltä, että olemme kiinnostuneita. Tämähän ilahdutti meitä ihan valtavasti. Ja no sit piti vielä odottaa kyllä pari vuotta ennen kuin saatiin sitten sponsoria ja niin poispäin. Meidät yöllä kuljetettiin sitten Helsinkiin ja niin aloitettiin meillä roosterikoulutus siellä. Kun minä ensimmäisen kerran joudun lentämään sillä roosterilla, niin semmoinen virranjallu lentomestari opetti sillä tavalla, että no, tuossa on sauva ja tuossa on liipasin päässä ja tuossa on kaasuvipu ja lähdet menemään, niin kyllä se siitä menee. Sarvanno Jorma oli sitten semmoinen ainut, joka osasi englantia siihen aikaan. Ja siinä oli kaikki luvut ja vehkeet oli silloin siellä englanniksi. Ja se oli kaikista tärkein, mikä piti silloin muistaa. Ja sitä ei kaikki muistaneet, että Tailwell Lock Adjusted, siis pyrstöpyörän lukitus asetettu. Niitä unohtui monelta ja sen takia roosterit pyörähti aina kiitotiellä, kun ne laskeutui. Semmoinenkin tapaus oli, saatiin semmoinen tehtävä juhannusaatto yönä. Silloin ei ollut sotaa vielä, mutta siinä oli se ensimmäinen kerta, kun oli tämmöinen tosipaikka.
että mentiin sinne vihollisen puolelle, mutta ei saanut puhua mitään. Radioon ei saanut sanoa mitään. Neljän koneen pari Brewstereilla lennettiin siellä sitten hetken aikaa ja ei me nähty yhtään ainutta. Ei omia koneita eikä viholliskoneita. Sota. Se alkoi samana yönä. Isäni hän meni sinne ilmastokouluun ja se 15 kuukautta oli se normaali lentäjän koulutus, niin he valmistuivat 5 kuukaudessa, eli he eivät olleet kovin kokeneita lentäjiä. Tosiaan, että hän ei ollut vielä ehtinyt harjoitella edes ampumista tällä Brewster-hävittäjällä. Ja ei ollut vielä sotaa edes julistettu, kun tuli hälytys. Sotahan alkoi niin meidän hävittäjälaivojen kohdalta niin aivan yllättäen. Niin mitään ohjeita ei ollut ja siinä on 18 vihollisen pommikonetta lentää kohti Heinolaa. Ja minä en tiedä, että mitä tässä tehdään, niin menin sen äärimmäisenä oikealla lentävän pommikoneen viereen katsomaan, että mitä ne ukot siellä touhuaa, jolloin sieltä ukko roilautti koneenkin välillä minua. Ja minä katsoin, että tämä on vihamielinen teko ja siitä se sota alkoi. Vuotias Heimo Lampi ampui alas jatkosodan ensimmäisen viholliskoneen. Se oli 94 keväällä, kun me saatiin sitten kuulla, että nyt on löytynyt tämä henkilö, joka olisi valmis sitten kustantamaan niitä kaikkia laitteita ja sitä etsintää. Marvin Kotman oli yhdysvaltalainen liikemies. I've had a long interest in aviation and warbirds, and we would search for this aircraft. If we were successful, we would trade the aircraft to the Navy Museum. Ja sitten isäni soitti Timo Nymanille. Hän on tämmöinen etsijä, sukeltaja ja ilmailuharrastaja henkeen ja vereen. No mitäs? Mä sanoin, että tämähän onkin aika jännää, että mitäs siinä? Minä olen valmiina, kun partiopoika sitten, kun asiat rupeaa kehittymään. Tarvittiin sitten venäläinen etsijä ja niin me löysimme myös tämän Vladimir Prytkovin. Ja isä sitten pyysi minua mukaan tähän etsintään, koska minä osasin venäjää ja englantia ja pystyin niin kuin kommunikoimaan eri ihmisten kanssa. Ensin etsittiin Suomenlahteen uponnutta Brewsteria, mutta turhaan. Viimeinen mahdollisuus oli järvien täplittämä Itä-Karjala. Siellä jossain sukelluksissa lepäsi Brewster numero 372. Один день интересно, второй интересно, а потом надоест, все начинают мечтать о том, как сходить в туалет, на унитазе посидеть. Уже надоело, комары тут, только что выяснял уже комары, тебя жало в задницу. Marvin Kotman tosiaan ryhtyi sitten sponsoriksi, mutta hän ei itse päässyt tulemaan. Ja hän lähetti sijalleen tämän Gary Villiardin. Hän toivoi Kotmanin rahoja, Kotmanin tarvikkeita ja niin poispäin. I've actually got a good view here. That's Volodya climbing on the raft now. The way that chain hoist is moving. Tulliin tultaessa Venäjän puolella, nehän ihmetteli, että pojat kalalle menossa. Veneen malli, että mitenkä se nyt sitten on tämmöinen. Raimo Nyyssönen sanoi, tämä on Ukrainas valmistettu peltivene. Hyvä vene, sanoi tullimiehet. Sitten ne eivät ihmetelleet ilmapulloja, sukellustarvikkeita. Kyllä me selvittiin joka kerta oikein hyvin. Isäni oli kotoisin Sortavalasta ja heillä oli siellä pieni talo ja sen he joutuivat sitten jättämään, kun Suomi talvisodassa menetti nämä alueet. Sitten kun jatkosota alkoi,
totta kai isälläni oli varmaan valtava motivaatio saada se koti takaisin. Silloin kun pommarit lähtivät, niin meidät komennettiin sitten torjuntahävittäjiksi sitten mukaan. Sitten myöskin kuvaajia oltiin suojaamassa. Aikaisempiin kaksitasoihin verrattuna yksitasoinen Brewster oli suuren muutoksen symboli. Osa niistä toimi Yhdysvaltain laivaston tukialushävittäjinä. Brewstereita oli käytössä myös Englannin ja Hollannin ilmavoimilla. Ennen suomalaisia koneen menestys ilmataisteluissa oli heikko. Niin sehän oli mahdoton peli taivaalla, kun se ääni kuului. Siinä oli mahtava ääni siinä Brewsterin moottorissa. Se oli helppo lentää ja ketterä kone oli kaikin puolin. Erittäin toimintavarmoja ja moottorit oli hyviä. Ja sitten ne oli lujia koneita. Että esimerkiksi pakkolaskuissakin niin selvisi useimmiten hengissä. Se oli taivaan ilmi, niin kuin sanotaan, ja se melkein ilmatilaa hallitsi. Brewster принадлежит рекорд Гиннесса по количеству сбитых самолетов на один выпущенный. Ну такая какая-то статистика ведет. Kyllä. Mä oon varmaan lentänyt sillä aika lailla. Minä kolhin sitä konetta ja se vietiin jonnekin korjattavaksi. Sitten se tuotiin takaisin tuolle Tiiksjärvelle. Pekurihan se otti sen sitten niin kuin omaksi koneeksi. Minä olen kyllä kuullut huhuja, että sitä on etsitty jo monta vuotta. Tuoko se paljon muistoja vielä? Kyllä ne tällaiset tapaukset sodan ajalta, niin ne säilyvät muistossa hyvinkin selvinä ja ne ovat aina mielessä. Pekuri joutui sitten siellä vähän sattumoisin, että ryssä pääsi ampumaan sitä. Его там сбили, его же, ну, в вроде спинку два снаряда попало 20-миллиметровых от наших самолетов. То есть у него спинка переломилась практически. Вот она была трещина, и вот он чуть-чуть. Это пилота, что ли? Да, в бронеспинку ему взад как дали. Вот. Потом две пули прошли прямо вот над головой, насквозь вылет на фонаре. Вот ему дали, потом еще ему попали в, этот, в правую плоскость, по-моему, он горел. И когда он горел, он на воду стал садиться, вот это озеро скапотировал. Его выбросило из кабины. То есть он улетел, потом рассказывал сам, говорит, когда вынырнул, топливо разлилось, и был пожар, горел. Он сапоги снял и без сапог нафиг, короче. Niin, Pekurihan piti siis päästä häihinsä. Ja sen takia hän varmaan teki kaikkensa, että hän säilyisi hengessä. Ja häihinhän hän tuli, vaikka olikin kulmakarvat sitten kärähtäneet. Sittemmin etsinnät hajaantuivat. Venäläinen etsijä Vladimir Prytkov ryhmineen etsi pääasiassa talvisin magnetometrin ja kaikuluotaimen avulla. Varusteet olivat amerikkalaisen Marvin Kotmanin sponsoroimia. Suomalainen etsijä Timo Nyman tutki talvisin arkistoja ja lähti etsintäretkille ryhmineen vasta kun vedet olivat sulaneet. Molemmat etsijät raportoivat tietonsa amerikkalaiselle Gary Villardille, joka kävi vain kerran etsintöjä seuraamassa. Совсем немного. Пошли следующую вирку делать. Больше тысячи километров обходили. Это нужно 100 сделать дорожек по 2 километра. Только на одном озере нужно пройти 200 километров с прибором. Suomen joukot valloittivat sortavalan takaisin heinäkuussa 1941. Jatkosodassa heti silloin
heinäkuussa 1941, kun oli Sortavala valloitettu, niin sitten he pääsivät takaisin sinne asumaan. Kun tavoitteet oli saavutettu, jäätiin pariksi vuodeksi asemiin. Laatokan rannalla. Se oli hyvä laskupaikka. Se rantahiekka oli pitkästi ihan kovaa. Несколько лет здесь потратили на эти озера по зиме. Meillä oli yhdessä kaapissa kaksi semmoista passia, ja että ne oli siis nämä lentäjät, jotka oli isäni ampunut alas ensimmäisessä ilmataistelussaan. Hän oli sitten miettinyt näitä kuolleita lentäjiä ja laskenut, että on varmaan niin kuin monessa kodissa nyt suru tämän asian takia, että hän ei ollut saanut sitten unta. 1997 minä menin yhden veteraanin Nahtivirtasen luokse karttojen kanssa. Niin hän näytti, se on tämä keskimmäinen järvi. Minä kiitin, sanoin, että me tehdään retki. päivä 17.6. Tapahtui tämä sukeltaminen. Upea päivä, Karjalan koivut. Piti omaa läpsätystään. Silloinhan minä en tiennyt, että samanaikaisesti kun isän siunaustilaisuus oli, niin samanaikaisesti Nyman oli ensimmäistä kertaa sukeltamassa sille koneelle. Mutapilvi pöllähti, kun mä menin polviani myöten siihen mutaan. Ja vedin itteni pois ja käänsin valoa. Siinä se pierevä hirvi oli potkasemassa ylöspäin. Mä siinä se on nyt. Että menenpähän kattoon nuo kirjaimet tuossa. Hanskalasivelin ne kirjaimet puhtaaksi. Numero. Tieto annettiin eteenpäin sukulaisen kautta Viljardille. Было огорчение. Конечно, досада какая-то была. Kone piti nyt nostaa. Apujoukon kerran suomalainen Nyman, venäläinen Britkov ja Amerikasta mukaan kiiruhtanut Gary Villard lähtivät erämaa järvelle. Ситуация сложилась таким образом, что Ньюман должен был показать, где находится самолет, ну и по дороге. Он почему-то решил, что его русские, там, наверное, и американцы, ну, в этом лесу убить. Но он сбежал. Kaikkea tapa. Myöhemmin Nyman toimitti koneen löytöpaikan koordinaatit Britkoville. Tämän tiedon avulla Britkov paikallisti koneen. Не снимай, все пустую, все пустую, все пустую. Треногу, не надо не снимать. На эту сторону. Самолет сохранился великолепно, уникально. Это редчайшая находка, я просто это могу сказать, так как я видел разные вещи. Если его доработать, отреставрировать должным образом, он будет летать. This is your million-dollar shot, Gary. Yes, sir.
Koneen hyvän kunnon kruunasi Nokian rengas, joka oli edelleen täynnä ilmaa. What are we hitting? We're hitting something. Now turn it this way. Старший лейтенант юстиции Хольшев Алексей Николаевич, провожу осмотр места происшествия. Осмотр места происшествия начинается по таймеру видеокамеры. 12:49. Следственное действие проводится в присутствии двух понятых. Они должны засвидетельствовать факт осмотра места происшествия. И в конце осмотра замечания и дополнения свои высказать. Вам понятно? Вам понятно? Да, понятно. Вам? Все понятно. Я решил позвонить знакомым своим, как, где был там в экспедиции в районе. А мне отвечают там, вас очень здесь искали. Вот тогда я понял, что здесь что-то такое делается, что нас могут арестовать. Я поехал в лагерь. И спасали, значит, Гарри Виллерда, и оба остались ждать своей участи. Miltä teistä tuntuu nähdä tuo oma koneenne, että se on löytynyt? No näin 56 vuoden jälkeen kyllä se hyvin kiinnostavaa nähdä ja mielenkiintoista nähdä tämä kone. Ja no, mä olin siitä iloinen, että meidän ryhmä sen oli löytänyt. Ja, mutta aivan siis olin ymmälläni, että miksi mulle ei ollut kerrottu ja miksi Brytkov on nyt pidätetty. Хотел с вами поговорить. У вас сигарет не будет? Извините, не курю, я даже не курю. А там был, вот в лагерь приехали, там оставался сын, брат у меня, ну, мужчина. Все там, как бы нормально, сначала мы даже... Да? Да, да. Вот он, слава богу. Откройте, посмотрите. Вы знаете, что вас могут просто посадить? Ну, это... Потому что самолет разбазарили. Не разбазарили. Ну, мы как были на месте, там не хватает обшивки, не хватает... Ну, двигатели ни на кого не списывают. На себя берете? Да, возьму его на себя. Кто-то двигатель снял? Ну, я же не знаю, кто. Я выбросил. Лично вы? Да. Я выбросил. Мы его задержим. Вот двигатель этот остался сейчас там на берегу, допустим. Да. Вот. Потому что, пролежав 50, более 50 лет в воде, поднимаем на воздух, идет активное окисление металла. Вот. Но дело в том, что этот двигатель нужно сейчас консервировать. Se oli mahtava moottori, tämä Cyclonin moottori, mikä siinä oli. Että se oli mukavia huoltaa, ei ollut mitään vaikeuksia niiden kanssa. Siellä oli hirveät pakkaset. Yksi viikko oli semmoinen, että korkein lämpötila oli -40 ja alhaisin lämpötila oli -46. Et siinä piti koneet sitten huolella lämmittää ja mekaanikkojen piti ympäri vuorokauden pitää niitä lämpiminä. No siinä oli semmoiset pressut päällä ja sitten lämmityslaitteet. Jos kone oli ollut keikalla ja mekaanikko tai joku otti potkurista kiinni ja pikkusen siirsi sitä, niin silloin ase laukesi ja osui keskelle lapaa. Ja lapa oli entinen sen jälkeen. Ja mekaanikot sitten himoitti niitä juuri, ne sai sitten sormusaineita. Neuvostoliiton suurhyökkäyksen alkaessa kesäkuussa 1944 Suomen tilanne muuttui koko ajan tukalammaksi. Suomi teki sopimuksen sodan jatkamisesta Saksan rinnalla ja sai siten ilmavoimien vahvistukseksi uusia Messerschmitt-hävittäjiä. Ne olivat huomattavasti tehokkaampia kuin Brewsterit. Brewsterit siirrettiin toisen laivueen käyttöön
Vanhentuneilla koneilla saavutettiin vielä 17 ilmavoittoa. Isona muodostelmina, jopa 12-18 konetta muodostelmassa. Silloin käytiin tuolla Suomenlahdella sotaa. Ja silloin kun oli tämmöinen iso muodostelma, niin silloin voitiin panna koneet korkeusporrastukseen. Että aina oli lakimies vaadissa. Niin Brewsterit pärjäs sillä. Ei enää yksityisosastona, se oli liian haavoittuvaa. Joku venäläiset LA-vitoset tai jotkut JAK-90, niin ne oli niin ylivoimaisia, että parisataa kilsaa melkein nopeampina. Камера для фотоаппарата, для съемки под водой. Телефоны вот. TV:ssä näytettiin Viljardin matkalaukusta Gary Viljard, sitten niin kuin nimeä ja mä olin ihan niin kuin aloin olla kauhean huolissani, että missä Viljard on, että mitä on ihmettä on tapahtunut. А что за американец вот здесь был? Я американец вообще не был. Я видел вот двух фильмов. А американец? Я посмотрел оборудование, которое у вас есть, ну, твоим взглядом. Я дважды был в Америке. Ну. У вас много американского оборудования. Ну и что? Оно хорошее оборудование. Soitin Kotmanille ja mä ajattelin, että hän tietää tästä jotain, mutta hänkään ei tiedä. Ja mä sanoin, että missähän se Gary on. Ja me oltiin molemmat niin kuin huolissamme siitä. No sitten Kotmanin kanssa päätettiin tietysti mennä sinne. It was very exciting to see the aircraft. It was in excellent condition. Really, really beautiful, remarkable aircraft. Ja se oli hieno hetki. Ikävä tuli isä, joka oli kuollut just 3 kuukautta aikaisemmin. О, дарю, да, все, все. Дарю тебе. Покажешь там у себя мужику этого, который летал на этом самолете. Ой, спасибо. Скажи, на тебе запчасти от твоего самолета. Ой, спасибо. Вы точно не хотите, да, держу. Ой, это мне большой подарок. Мой папа был летчик. О, да, вот но не тот не, летчик. Не он не летал, да, на не, этом не, самолете. Не он, не он, а его вот друг. Вот его и подарок, да, скажи. Мне подарили. А, мужика-то того можно найти, он живой еще. Тут traveled to Petrosyborsk in an effort to try to buy the aircraft from the government in Russia. We arranged a meeting with some of the government officials there, and we made them an offer to purchase the aircraft. Ministeri innostui meidän tästä ehdotuksesta ja sanoi, että menkää kirjoittamaan kirje Karjalan päämiehelle Sergei Gatanandoville. There was a burly guy in the room that appeared to be bodyguard. Turns out that this was a henchman for Valery Zakharenkov, a Russian businessman that is involved with the Russian mafia. And they confronted us in a restaurant, threatened our lives, told us that we were their prisoners, we could not leave the area, and that we were messing up their attempt to bribe the officials to have them given the Brewster. Поведение властей и людей, которые хотят на халяву получить. Ну, грубо, я, извините, грубо говорю, на халяву. Они вначале говорят, что да, пожалуйста, работайте, это все ваше, вот там, ну, на определенных как бы, условиях или еще каких-то там. Вот. Потом пытаются узнать место. И потом, когда вот мы достаем этот самолет, вот он готовенький лежит, когда находят не причину, а повод. И говорят, ах, вот вы нарушили то, а вы не сделали то, а вы не с теми договорились. И пытаются конфисковать все это. Поехали. Понятые, подойдите. У вас есть какие-то замечания последствия, надеюсь, выполнения? Какие замечания? Может, у вас есть какие-то вопросы? Kun lehdissä kirjoitettiin koneen löytymisestä, moni kertoi olevansa koneen löytäjä. Где был обнаружен самолет? Мы его подняли. Значит, самолет был полностью вооружен.
каждом стволе находился боезапас. В общем, оружие было готово к бою. Hotellihuoneessa. Gottman sanoi, että hän soittaa Yhdysvaltoihin, mutta kun hän otti sen hotellin puhelimen, niin sehän ei sitten toiminutkaan. No, mulla oli sitten tämä mun kännykkä ja sitten sillä saatiin tosiaan yhteys siihen avustajamme Gary Villiardiin. Ja hän sanoi meille sitten, että voitte lähteä turvallisesti, jos ette jätä tarjousta, sanoi meille meidän avustaja. Villiard on Yhdysvalloissa ja on pettänyt meidät kokonaan. Сразу, когда он получил самолет, он забыл себя полностью. Ну, да. Ну может быть, это, не знаю. Это искание не начался без Котмана. Вот у меня ты были... Думаешь, подожди, у меня его... были... Стоп. У меня были перед ним обязательства по поводу экспедиции Финского залива. У нас все. Вот мы были, и больше никаких обязательств. Перед Котманом нет. Я ему не обещал, что я этого самолета искать не буду в Карелии. Наверное, он платил Гарри, я не знаю. Но я на ту экспедицию именно... денег никаких от Котмана не получал. Нет. Если это мой самолет, я кому хочу, тому его продам. И почему это надо делать через Потому Котмана? Потому что мы делали договор, у нас письмо есть из этого. Но я про этот договор, извините, я этот договор ничего не знал. Мы с папой говорили, где Беветри. Это все было продолжение. Ты знаешь, я вот об этом Брюстере со сколькими людьми говорил, кроме тебя и кроме твоего папы? Замечаний непосредственно действия? Нет. Михаил Геннадьевич, во время следственного действия какое-либо психологическое, физическое давление на вас оказывало? Следственное действие. Съемка прекращается. Время по таймеру. 23 часа 24 минуты. Правда, надо было еще найти двигатель, который мы спрятали в озере. Вот тогда прокурор сказал, что вот если ты найдешь двигатель и подпишешь договор с авиазапчастью, что мы работали вместе, что запчасть все это финансировала, и они как заказчики, а Петр Авиа как исполнитель. Тогда мы закроем уголовное дело и вас отпустим. Avia Zapsast on venäläinen yhtiö, joka toimii ilmailualalla. Se kuuluu yhtiön ryppääseen, jota johtaa Valeri Zakarenkov, hän joka uhkaili Petroskoissa Marvin Kotmania ja Maria Lambea. Вот, а потом говорят, сейчас мы твоего сына, ему 16 лет, да, говорят, посадим в камеру к уголовникам, к мужчинам, и они, говорят, его изнасилуют. Вот смотри, я вначале, они вначале так сказали, говорю, вы не сделайте. Когда Мишку завели, я смотрю, его Михаила так сильно избили, я понял, что, в общем, они его могут сделать это. Прокурор там, не прокурор, была исполняющая обязанности прокурора Сибирского района. Они знают, они могли вообще там, я мог, наверное, не выйти оттуда из тюрьмы, из-под ареста. Могли, наверное, убить. Вот, я говорю, ладно, хорошо, я найду двигатель. В общем, прокурор свое слово сдержал. Уголовное дело было прекращено.
Я видел документы, таможенную декларацию, в которой записано, что в останках или частях, деталях самолета Брюстер, которые, в общем-то, сильной коррозии, никакой ценности представления не имеют и ни на восстановление, ни о каком возвращении его в Россию речи там не шло. Там пишут, что он пересек с коммерческой территории, то есть он был продан. Koneen tultua Dubliniin sitä alettiin myydä 10 miljoonalla dollarilla. 6 vuotta myöhemmin Yhdysvaltain laivaston Pensacolan museo ilmoitti hankkineensa Brewster 372. Se kehui koneen olevan loistavassa kunnossa. I was quite surprised at their lack of ethics and their desire to have the aircraft overrode their ethics in this case. Museo oli sama, jolle konetta alun perin etsittiin, mutta mitä tapahtui siinä välissä? Gary Villardin täytyy tietää, sillä hän oli mukana järjestelemässä asiaa. Gary Villardin edustama yhtiö Vintage Holdings möi koneen lopulta Pensacolan museolle. I did pursue a legal action against Gary Villard. I have a $50,000 judgment against him that I have not been able to collect from him because of the way he keeps his business. А в Америке, да, по-видимому, там Гарри Виллард ударился грудью в пятку и говорит, что это я нашел этот самолет. Мы его спасали, когда его взяли, и Мишу уже там били в милиции и спрашивали, был ли тут Гарри Виллард или нет. Он не говорил, потому что мы не знали, уехал он из России или нет. Мы не хотели, чтобы ему было плохо, а он предал нас. Вот это вот, ну это очень плохо. Мы вместе жили, в одной палатке жили. Ой, иди сюда. Только сидеть, держать. Ennen Brewsterin ostoa Pensacolaan konetta siirrettiin yhtiöltä toiselle. Taustalla toimi venäläinen liikemies Valeri Zakarenkov, sama mies, joka oli kiristänyt Britkovilta allekirjoituksen olemattomaan yhteistyösopimukseen. Newsweek-lehden mukaan Zakarenkovin taustayhtiöt olivat sekaantuneet rahan pesuun Yhdysvalloissa. Zakarenkovin oikea käsi, irlantilainen liikemies Michael Ryan, yritti 6 vuoden ajan myydä Brewsteria kenelle hyvänsä. Hän tarjosi konetta myös Suomeen. Gary Villardilla lienee näissä kuvioissa ollut lopultakin vain vähäinen rooli. Villardilla on ollut samanaikaisesti myös muita liikesuhteita. Hän vieraili Venäjällä miesjoukon kanssa, jolla New York Times väittää olevan yhteyksiä Kolumbian huumemafiaan. Kyseessä oli sukellusveneiden hankintamatka. Gary Villard ei vastannut yhteydenottoihin. Hänen edustajansa kertoo, että asiat on hoidettu oikein ja lakeja rikkomatta. On hyvä muistaa se, että tässä on ollut useita hyvin taitavia osapuolia, joilla on ollut hyvin vaadittu sopimukset, ja ne sopimukset on ollut luottamuksessa tässä. Niissä on ollut vaihtoehto velvollisuus, ja venäläiset osapuolet, jotka olivat tässä mukana rahoittamassa koneen nostoa, Gary Villardin ja Michael Ryanin kanssa, he järjestelivät tämän asian niin, että se meni laittamuksessa. Ja nyt niin, tämän koneen nostoprosessin osalta, niin ja koko tämän 7 vuoden aikana ei ole tapahtunut mitään laitonta eikä mitään todennäköisesti väärin. Juristi Tero Ermeen todistajalausunto vakuutti Yhdysvaltain laivaston Villardin toimien laillisuudesta.
Yli 3 vuotta kestäneen jatkosodan päättyessä oli 44 Brewsterista jäljellä 7, ja Suomi oli menettänyt jälleen Karjalan. Rauhanehtojen jälkeen, kun jatkosota päättyi, isäni koti Sortavalassa, se jouduttiin jättämään lopullisesti. Muutaman vuoden kuluessa sodan päättymisestä Brewsterit poistettiin ilmavoimien käytöstä. Runkojen kallisarvoinen alumiini päätyi todennäköisimmin uusiokäyttöön. Vain yksi jäi jäljelle leikkipuiston kiipeilytelineeksi Tampereella. Sitten sekin romutettiin. Aikaisemmin Brewster yritettiin saada Suomeen ja minä menin sitten ulkoministeriöön ja ehdotin niille, että kun meillä on Everstin arvoinen ilmailuasiamies Moskovassa, jos se neuvottelisi sieltä ja siis korvasta vastaan, niin se hankittaisi meille. Silloin oli ulkoministerinä Tarja Halonen ja se sitten haastatteli minua ja sitten se sanoi mulle, että ei me tarvita semmoista konetta täällä. Sehän tuotiin salaa tänne, sieltä Amerikasta tänne, niin siitä ei puhuttu etukäteen mitään. Ettei poliitikot sotkeudu siihen ja niin se tuotiin ja se onnistui hyvin. Ja se on nyt täällä 3 vuotta ja sitten sen kai pitäisi viedä takaisin se sinne Amerikkaan, mutta en tiedä, meneekö se sinne Amerikkaan. Mutta tätähän ei tietysti näitä pitäisi julkisesti kertoa, mutta... Käynyt tässä rutiikissa koskaan. Ai joo. Niin, se näyttää. Jaa. Onko tottua? On, kyllä tottua on. Ja täältä on pala pois vielä. Joo, niin se, sitä saranaa myöten lähti se pala tästä. Ryssän vissiin potkuri mahtoi hakata. Joo. Niin, olisiko siinä ollut pari senttiä, niin jos se vei tuonnempaa, niin en mä tässä valehtelisikö. Keski-Suomen ilmailumuseo on niin kuin jenkkien juoksupoikana tässä. Päivää. Päivää. Hei. Terve. Tämä on ilmavoimien tiedotustilaisuus. Mä pyytäisin, että lähtette sen. Me ei ymmärretä sitä. Onko se Brewster siellä? Se on siellä museossa. No niin, me tuotiin tulla katsoa. Meillä on siitä niin, myös tämmöinen detalji, joka katsotaan, miten se sopii siihen. Et me ollaan tulossa sitten sinne. Siihen ei vaan saa koskea tällä hetkellä. No ei me sitten, jos me mennään katsomaan tietysti vaan pääasia. Kyllä, katsotaan, onko siinä Delta Plate. Se on auki kello 11 siihen asti. Tämä on yksityistilaisuus niin ilmoittamaton tilanne. Me ei olla tulossakaan tänne. Joo, me tultiinkin tänne ulkopuolelle. Namnilisia suraitsi, että privaat situaatio. Minä 6 vuotta olen kirjeellyt mennyt tästä asiasta niin kuin ulkoministeriö. 6 vuoden jälkeen sain ensimmäisen vastauksen. Me ei ole saatu tästä ainuttakaan korvausta. 4 vuotta hän etsi ihan hirvittävissä olosuhteissa. Yhdysvallat on pettänyt meidät niin kuin aivan täydellisesti, vaikka tämä etsintä oli sovittu Yhdysvaltojen kanssa. Minä olin ennen teitä sitä etsimässä sieltä ja löysin sen sieltä. Ai sieltäkö isolta Kalajärveltä? Niin, tiesin sen olevan sieltä. Se on Iskallin. Venäläisten etsijöiden kanssa. On tosi Iskall. Kuka te olette? Harri Ekholm on mun nimeni. Harri Ekholm. Hauska tavata, että puhutaan. Joo, ettehän te voinut sitä sieltä. No niin, mun täytyy tuntua. On. Joo, joka tapauksessa niin... Joo, hän antoi sitten uutisen MTVlle, että tässä on rikollinen. Tähäntä näytettiin rikollisena sieltä MTVlle. Сколько треплет нервов? Вот эти все поездки, они тоже все и в Финляндию, и сюда. Они, в общем, они мне радости, честно скажу, не прибавляют особой. Еще не знаю, чем все это кончится.
И понимаешь, кому это надо? Это грязь какая-то, мне кажется. И тоже противник есть. Многие не хотят, чтобы вся эта история была всем известна. Да. Ihana. Mä olisin kysynyt sitä, että luuletko sä, että jos mun isäni olisi elossa, niin mä olisin 10 vuotta tässä niin kuin kerjätty tätä kiitosta tästä. Niin. Tämä taulussa lukee sinun isäsi nimi, joo. Hankkeen käynnistä. Mutta onko tässä Timo Nymania, joka löysi? Onko? Ei. Tässä ei puhuta mitään sitä nosto-operaatiosta. Niin, suuri rikos on tapahtunut ja te osallistutte siihen rikoksen peittelyyn. Me emme ota mitään kantaa kiistaan, koska tämä kiista on sellainen, josta meillä ei ole kaikkien osapuolien tietoa. Minä taas lähdin siitä, että tämä kone saadaan Suomeen meidän veteraanien kunniaksi, heidän uhraustensa muistoksi. Da, voiko hän katsoa vähän lähempää? Hän ei koske, mutta... Niin. Voit katsoa, mä tiedän, mitä sä katsot. Mitä sotusmotris? Карельские власти, да. Которые утащили, они один обломали. Это yksi tämmöinen meni rikki silloin kuljetuksessa, just kun Karjalan hallitus. Niin toinen, niin. Это его нет сейчас. Мы доставили, у меня есть фотография, он целый. Это все ihan kunnossa, kun se nostettiin, mutta se meni siinä helikopterikuljetuksessa. Mistä tämä on tullut? Это? Да. Так было, достали. Ее воли такая. По-моему, так достали, было так. Была то уже тогда, когда подняли после этого. Эй, тама он был алуста лайте. Это было по кразотерам, когда подняли, был по кразотерам. Тест, та оли то, не сильно. Päivää, Arjalampi, joo, kirjoitin kyllä teille. Joo. Mitäs, miten paljon te tiedätte tästä asiasta? No mä tiedän jotain, että tässä on teillä ollut yhteyksiä puolustushallintoon ja olette tavannut Yhdysvaltain sotilasasiamiehen. Siellä joku amerikkalainen yritys liittyy tähän, eikö niin? Ei oikeastaan ihan niinkään. Ei, tää on hyvin. Mun mielestä konehan on, eikö niin, Yhdysvalloissa? Ei, kun konehan on Keski-Suomen ilmailumuseossa. Okay, joo, mutta että tämä kysymys sitten, tämä kiittäminen palkitsaa niin kuin... Se on se tärkein kysymys meille. Se on se kysymys. Kiitoksia. Mari, я понимаю, что тебя вот этот самолет, он лично затрагивает, конечно, там твой отец, тебе эта тема несколько иначе ты переживаешь. Вообще могла бы совершенно другие дела делать. Вот это вообще это такой, а именно это 10 лет после этого, как нашли. Я бы тоже мог чем-то заниматься, Мария, другим. Да. Я бы мог другим заниматься, мог работать, мог, у меня карьера, может, по-другому бы сложилась, наверное. Забыть эту вот, всю историю к чертовой матери. Конечно, обидно, но... Есть, деньги важную роль играют в жизни, но есть вещи важнее, наверное. Ну, по крайней мере, для меня. Я не все готов за деньги
как мы таскали эти баллоны, эти вещи вот сюда, вот по этой, несколько раз вот по этому пути. Это вот тяжело, вот я запомнил, всем досталось так. Мишка, Коля, я. Я возьму, что-то греби. Я возьму самолет. 20 этажей. Отключились.